Tosin äsken oli varmaan kohtuu kova vastus. Kyllä tääkin on. On nää kovia kaikki. Peetu! Nyt unohtui puolustus. Hyvä Ossi. Me pystyyn Peetu vaan. Hyvä. Mahtavaa torjuntaa. Tosi hyvän pelin Miko pelasitte. Mahtavaa taistelua. Lähellä oli, että te ois voittanut. Hyvä Juuso, mahtavaa peliä teillä oli. Ja Miko, voi kuinka lähellä oli, se oli mahtavaa se tyki. Tosi hienoa taistelua oli. Se olisi kyllä kuullut mennä maaliin. Hyvä Ossi! Vielä vaan! Hyvä Peetu, nyt on! Hyvä jatkat! Hyvä Luukas, hyvä Peetu! Hyvä Luukas, loistava oli! Hyvä Luukas, jatkaa, hieno oli! Mahtava! Hieno kuvio. Peetu, liike vaan, apuja siihen alas kanssa. En mä tiedä, onko se katsomossa. Meekö sä evästä hakeva? Hyvä Peetu, ylös vaan! Aatu, vettä, tule! Nopea Aatu! Ota käsiin se! Hyvä yritys Peetu, hyvä Aatu. Aatu, sitten tommosin nopeampaa vastaan käsiin. Leekki, Peetu vähän alempaa siitä keskeltä. Ai, hyvä jatkaa, hyvä Peetu, hyvä Urho, hieno syöttö. Oi, siitä olisi pitänyt pistää. Missä oli lähestynyt? Hyvä Luukas. Minkä ikäisiä nämä tyypit? Tää on niinku 09 haastajasarja. Eli 09. Tuohon meillä 10, Peetu 10 ja Luukas 11. Ja voihan kaverillakin olla. No ei siltä kyllä näytä, että olisi mitään 10. Vielä vaan! Ei tuu Peetu ohi! Siihen hyvä Peetu. Peetu kylkeen noissa vaan, niin ei tuu kaveri ohi. Hyvä Peetu! Hieno! Hyvä jatkat! Hyvä Leki! Hei paikoille, kulmapakku!
Hyvä Aatu! Apuja pojat siihen! Mene, päällä vaan! Loistavaa Aatu! Hyvä! Ylös! Peetu! Peetu! Kova! Mene vaan! Mene vaan! Haku oli. Oi! Ai! Mä katsoin, että se meni maaliin siitä. Oi juu! Se oli joku kierre. Ei oo todellista. Mä katsoin, että se meni maaliin, että se moki olisi ollut siinä maaliin. Nousi siitä vielä! Ei nyt se maalissa. Voi juuma, luukasen. Kaikki saattaa! Kylkeä vaan vauhtiin! Mene! Hyvä Aatu! Apuja! Hyvä jätkät! Hyvä Aatu! Ylös! No niin, Peetu! Peetu leveelle hakeen aina. Hei, nopeasti, varo! Peetu, just ollaan hyvä kun huuda, niin tuu tänne, täällä on aina tilaa laidassa hakee. Tuut vastaan palloon. Ja aina ääntä vaan kunnolla, et sut kuulla. Nyt ois läpi. Nyt ois läpi. Oi. Peetu! Luukakselle! Hyvä oli. Peetu, anna kaveri tulee heittää, me itse laitaan. Peetu, Hakee ylempää, hei! anna pakki tulee heittää. No. Hyvä Luukas, siitä se on niin meidän. Kokki heittää. Peetu pystyy vaan. Joo. Me vaan Peetu! Vielä vaan Peetu, hyvä, ylös vaan ja auttaan alaspäin. Apuja. Sillä on pelipaita, mutta ei sellaista voi mitään. Se on uusi kaveri. Miksi sillä on pelipaita, mutta ei voi mitään? Kova! Iskä. Miksi sillä on pelipaita? Se on uusi kaveri. Ei ole kerennyt saamaan, se on tullut nyt hetki sitten. Sillähän on pelipaita. Periaatteessa. Se ei ole peli, siis se on pelipaita, mutta ilman painatuksia. No siis sinänsä saa, mutta lekihän nyt aina lähtee tällään pelaamalla liikenteessä. Siis sinänsä. Joo, ei sitä ole kiellettyä siis sinänsä niin kuin säännössä. Onko säännöissäkin? Ei ole. Ei tostakin nyt pystyisi laittamaan nyt, jos haluaa pitkään laittaa. Pistä käsistä! Potku! Peetuki, ei saa niin pitkälle, tuu tosta hakeen alhaalta reunasta, ihan tänne reunaan. Kova tänne! Just noin, ja siitä... Varat tulee! Hyvä! Vielä! Päällä vaan uudestaan! Loppuun asti! Pyydä Peetu! Hieno Aatu! Nyt pistä! Hyvä oli! Hyvä Peetu, hyvä Aatu! Ja se olisi ollut oikea jalka. Maatu, laita vaan! Tuo pitää Peetulle! Tai oikealla vetänyt, niin olisi varmaan... Onks se oikein? Ei. Hyvä oli Aatu, hyvä Peetu oli! Ei vaan hate, että jos siitä olisi kuitenkin hyötyä, niin sitten se on vaalimatta ottaa Aatu, että voi laittaa jossain. Niin, joo. Kun sitä on kielletty, niin ei uskalla laittaa. Niin, no ei sinänsä, jos ne on sopinut valmentajien kesken tossa, että ei mennä pitkillä, niin ei vitti mennä sekoittamaan, mutta siis periaatteessa tuolla on hyvä paikka, niin miksi ei ole... Niin, niin no, että sillä on niinku aina yleensä pelaamalla, mutta just silloin kun on hyvä sauma ja kaverin pakki on unessa, niin... Joskus voi tehdä poikkeuspahan mitkä säännöllä. Joo, ja siis eihän se on tyli katsoa jotain seuraa, kun ne ei muuta teekään, kun niillä on jätkä pystyssä ja sitten potkitaan käsistä, niin siinä ei kukaan opi mitään, mutta siis just tommonen... Aatu seuraa peliä! Just tommonen niinku
välillä vähän yrittää. Vie vaan Urho! Loistava, ei jää kesken! Vielä! Hyvä jätkät! Laita ylös! Sininen, liikkukaa kun pyydätte palloa, liikkukaa! Hyvä Aatu! Pistä äkkiä Assille! Hyvä oli Aatu! Ai nyt on kiire. Leki alaspäin, apuu! Hyvä Konsta, saat! Vielä Konsta! Hyvä Konsta, hyvä juoksu. Leki! Sä juoksit ihan täysin ja kaverit on Peetu liike! Ota vaan Urho! Ota vaan Urho! Lippiksessä rannalla juoksen. Hyvä Aatu! Mitä? Ei mitään. Peetu apuun täysiä! Vielä vaan! Hyvä Luukas! Hyvä Peetu! Vauhti! Tossa on tuo Juuson pallo. Oi! Hyvä Ossi, hyvä Leki! Liike pojat, heti kun pallo liikkuu! Hyvä Aatu! Peetu, älä mene liian kauas! Just noin, liikettä vaan! Kaverista vaan irti! Hyvä oli. Peetu, jätä pallo siihen, mene ylemmäs. Peetu, mene ylemmäs. Vielä saatte! Vielä vaan! Jakaa tuolla juoksee! Hyvä Konsta! Hyvä Konsta! Loistava Konsta, hieno juoksu! Mahtavaa! Hyvä Konsta! Hyvä pojat! Hyvä Leki!
paikkaa, kattokaa paikkaa. Kuka seuraa peliä? Huhhuh. Tulee jo 4 paikkaa. Nyt on ollut hyviä. Aivan hylkeen hyvin on kyllä. Hyvä Aatu! Peetu, älä karkaa liian pitkälle. Nyt on Peetu Vielä vaan jätkät! Loistavaa! Oi! Hyvä pojat! Hyvä Ossi, hyvä Peetu, hyvä oli. Oi, nyt on paikkoja ollut. Iskä paljon peliä. 0-0 taitaa vielä olla. Ei tuu Ossi, ei tuu Ossi. Loistavaa jätkät. Peetu maalille. Hyvä Aatu! Leki alas! Sininen! Sininen heitto täältä! Hyvä Luukas, vielä vaan! Hyvä oli Luukas, ylös vaan! Vielä saat! Vielä vaan Ossi, sun on! Hyvä jätkät, siihen nyt! Hyvä Luukas! Hyvä Luukas! Vielä jätkät! Hyvä Leki! Hyvä Konsta! Leki alas, apuja! Miten toi voi loppua tohon? Herran Jumala! Aina peli loppuu johonkin torjuntaan tai johon pallo. Vielä vaan Leki täysillä! Hyvä Peetu!
Hyvä jätkät! Hyvä Leki! Leki, ei kun Peetu tipu vaan ja maalipotkun. Alas, alas! Hyvä Aatu! Peetu, pyydä heti! Pyydä heti! Juuri noin, loistavaa. Siihen pallolle pojat vastaan. Vie ylöspäin. Hyvä. Noniin, jätä pallo Peetu siihen. Joo, jätä pallo. Noniin, peli jatkuu. Eikö se mennyt aika selkeästi tuosta potkasta? Niin oli se sinisen heittohan se oli se. Peetu ylemmäs vaan, ylemmäs, Peetu ylemmäs. Maalia kohti. Hyvä Luukas! Hei juotte! Peetu ylös, äkki! Hyvä Ossi vielä! Hyvä Leki! Peetu, loistava juoksu! Loistava juoksu jätkät! Pistä vaan! Hyvä! Vielä Peetu jaksaa vielä! Hetki vielä! Peetu, hetki vielä! Ota äijää kiinni siitä. Ota Peetu siitä just toi takamies, jos tulee sinne. Mikä oli? Maali vai kulma? Maalipotku hei! Kerro! Peetu, älä ihan niin kauas. Peetu vähän just sillä lailla haette, mutta just täältä reunasta. Just noin. Laitaan. Hakekaa laijasta paikkaa. Just hae siihen keskelle, just siihen väliin. Liike vaan, tuu kaverin selän takaa pois. Ei voinut Atu mitään. Hyvä Leki, hyvä. Loistava taistelu oli. Mikä nyt taas? No ei, kun harmittaa, kun viimeinen toi maali piti tulla. Niin joo. Sai kaveri vähän holma. Peetu teki 5 kertaa tuonne, mutta niin. aivan kummatut säkäyttely kukaan. Ottaa yhden tuon. Rokotti kyllä pahasti tuosta. Joo.